iltaa. Minä olen Marja Terttu Peltokangas ja tervetuloa ohjelmamme pariin Suomen tummimmat salaisuudet. Ohjelmaan, jossa sukellamme tumman energian lähteille. Mämmi, tuo Suomen musta kulta. Se on tumman ja makean liitto, johon vain harva suomalainen on uskaltanut kurkistaa. Historiankirjojen mukaan mämmi ulottuu jo 1600-luvulle, mutta todellisuudessa sen juuret ulottuvat syvemmälle. Suohon, peltoon ja suomalaisen sielun varjoon. Jo aikojen alusta mämmi on ollut osa Suomen hiihtohistoriaa. Se on suomalaisen urheilun ainutlaatuinen ja täysin uniikki lisäravinne. Mämmi on suomalaisen sisun tumma polttoaine. Tänä iltana sukellamme syvälle tähän salaisuuteen. Puhumme sen historiasta, sen voimasta ja sen vaikutuksesta niihin, jotka ovat uskaltaneet laittaa lusikkansa tähän liisteriin. Pääsemme seuraamaan läheltä legendaa, jonka suhde tähän perinneruokaan on lähes hengellinen. Kuvassa Suomen hiihtolegenda Tuhtimonni. Mies, joka on hiihtänyt enemmän suolla kuin moni meistä on kävellyt kuivalla maalla. Hän on myös mämmin puolesta puhuja. Mitä mieltä olet mämmistä? Ei oo mun juttu. Eikö oo? Ei. Entäs sitten tässä on tämmösiä muffinsseja? Taitaa tääkin olla mämmistä tehty. Juuri, kyllä on ihan napakymppi vastaus. No, miltä mämmi maistuu? Tykkäätkö? Vähän suolaiselta. Modernisoitumpi versio mämmistä. Tässä on niinku mämmiä varmaan tässä päällä niinku siveltyvä. Jos on vähän mämmi maistuu, tää on paljon parempi. Joo, eli tämmöisiin muffinsseihin vois melkein lähteäkin sit ehkä enemmän kuin tähän perinteiseen. Siitä olkaa hyvä. Onko vaan ihan kerran vuodessa vai yleisempikin ruoka? Kerran vuodessa, mutta ei voi liikaa syödä. Just silleen tosi vähän. Täytyy maistella, mutta en erityisemmin tykkää. Tässä meillä sitten on muffinsseja. Ollaan tehty vähän tämmöinen mämmistä hieman seksikkäämpi versio. Mitäs meiltä tästä pitäisi olla? Ei oo ehkä minun makuun. Joo, että mämminä perinteiseen malliin. Joo. Kyllä. Kiitoksia. Kiitos oikein paljon. Joo, kiitos. Lusikat mä voin nappaa ne. Yes. Kiitoksia. Kansa on puhunut. Mämmi on identiteettikysymys ja toisille vain ruskea mysteeri. Mutta mitä ajattelevat asiantuntijat? Tänään studiossa meillä on ilo saada seuraamme 3 poikkeuksellista vierasta. Ensimmäisenä Suomen johtavin mämmivaikuttaja, ruokafilosofi ja lifestyle-somettaja Maija Mämmi Queen Lehtosaari. Kiitos. Hänen rinnallaan mies, joka ei ole koskaan eläessään maistanut mämmiä. Hän on rohkea, utelias ja täysin valmistautumaton. Tervetuloa studioon Suomen virallinen mämmineitsyt Timo Taimi. Kiitos. Aivan mahtavaa olla täällä. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, mies, joka tietää mämmin jokaisen tumman sävyn. Hiihtolegenda, suoasiantuntija ja mämmin suurin ystävä, Tuhtimonni. Maija, aloitetaan sinusta. Tervetuloa studioon. Miksi mämmi on modernia? Mikä siinä nyt puhuttaa suomalaisia eniten? Kiitos kutsusta tänne studioon. Siis mämmihän on aivan ihanaa. Minusta se sopii aivan kaikkeen. Mä oon pyrkinyt muuttamaan ihmisten käsitystä mämmistä, että sitä ostettaisiin ja syötäisiin enemmän, koska onhan se todella ravitsevaa myös. Ja siis nythän minä olen tehnyt tällaisia uusia reseptejä mämmistä. Meillä on täällä studiossa muun muassa tommosia mämmisuklaa muffinseja ja sitten meillä on mämmirieskoja.
Kyllä. Kiitos. Timo, sinä olet tänään tekemässä historiaa. Miltä tuntuu olla ensimmäistä kertaa mämmin äärellä? No joo, on kyllä siis pakko sanoa, että aivan mahtava kokemus olla täällä ja päästä ensimmäistä kertaa kokemaan jotain näin hienoa kuin mämmin maistelu. Ja kyllä mä oon valmis menettämään tämän neitsyyteni tälle hienolle asialle. Kyllä. Tervetuloa. Ja Tuhtimonni, sinulle mämmi on enemmänkin henkilökohtainen asia. Minkälainen se nyt sitten, mitä se kertoo sinulle? Mämmi on hyvää. Ja siis Tuhtimonnihan on toiminut näiden reseptien testimaistajana ja nämä on tehty hänen kanssaan yhteistyössä, koska hän todella tietää, miltä mämmi kuuluu maistua ja toisaalta hyvin epätavallista, että hän lähti tähän mukaan, koska hän on ollut sitä mieltä, että mämmi mämminä ja mämmillä ei saa leikkiä. No niin, täällähän. Meillä sitten on tätä ihan tuoretta juuri valmistettua mämmiä, kiitos vaan. Niin otetaan tästä maisteluun, jos minä vaikka ensimmäisenä tästä näin. Voi laittaa siitä sitten Tässäkö se nyt on? Voi pojat, lähdetään kokeilemaan. Oli se hyvä. Tänään olemme päässeet hieman lähemmäs mämmin syvintä olemusta ja myös kuulleet asiantuntijoilta ja kansalta heidän mielipiteitään. Kiitos oikein paljon kaikille vieraillemme ja ennen kaikkea kiitos mämmille, koska ilman sitä Suomi ei olisi Suomi. Sieluistani mämmi muista, mämmi voimalla olet paras. Mällä ja suoralla tuo, ruskea ihme antaa vaan. Mä josta ja nousta suosta, mämmi oot ihan paras. Sinä ruskea kulta saat tunnu.